Tälle viikolle mä oon asettanut itselleni 2 haastetta. 1. Mä en saa ostaa mitään. Ja 2. Joka päivä mä aion tutkia mun perheen tai kavereiden kaappeja ja etsiä niistä urheiluvälineitä ja vaatteita, joita ne ei käytä, ja lahjoittaa ne hyväntekeväisyyteen. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Stadiumin kanssa. Stadium on mukana Anna mahdollisuus hyväntekeväisyyskampanjassa, jossa kerätään harrastusvälineitä ja harrastusvaatteita, jotka lahjoitetaan vähävaraisten perheiden lapsille, ja näin ehkäistään eriarvoisuutta. Mä kerron kohta viikon säännöistä lisää, mutta mä aloitan sillä, että mä siivoon mun omat kaapit. Aloitetaan selvittämällä, että onks mun konmaritus aitoa, onks mun vaatteet säilynyt viikattavana. Täällä alimmaisessa on mun vaatteet. Ihan ok on säilynyt, ilmeisesti aika paljon vaatteet on pyykissä, sen takia tää näyttää niin tyhjältä. Verrataan tähän Ellan kaappiin. No, siinä on ihan hyvä aihio, mutta ehkä tässä on vähän turhan paljon vaatetta tälle hyllylle. Ja sit ylin kaappi, täällä on sukat ihan kivasti rullalla ja alushousut ihan ok. Mutta sitten tässä on tää kaatopaikkahylly, minne heitetään tavaroita, jos niille ei löydetä paikkaa. Ja täältä löytyykin ensimmäinen tavara ahjoitukseen, boomerangi, jota en oo käyttänyt. Lisää löytöjä, frisbeegolf-kiekkoja, jotka mä nimenomaan oon löytänyt ja joita mä en oo kyllä käyttänyt. Mulla on mun mielestä varastos ihan sellainen ok hyvä setti, joten tässä jollekin, joka tarvii niitä enemmän. Mä uskon, että todelliset löydöt tehdään kuitenkin täältä yläkaappien kätköistä. Tässä on esim. Yhdet laskettuun sukat, joita mua on vuosien aikana kertynyt mun faijan duunin takia. Parikyt ehkä. Nää menee nyt parempaan kotiin, jossa niitä käytetään. Täältä löytyy lämpöpaita parempaan kotiin. Ella, käytäksä hyppynaru, missä on pinkki naru kierrätykseen? Selvennetään heti alkuun, että mitä tää ei saa ostaa haaste tarkoittaa. Onks niin, että mä en saa käyttää mihinkään rahaa tämän seuraavan viikon aikana? Tässä on 4 eri tapaa toteuttaa tää 4 eri haastavuusastetta. Ensimmäinen on se, että ei saa kuluttaa tiettyihin asioihin. Kannattaa katsoa pankkitiivet viimeisen muutaman kuukauden ostot ja miettiä, että onko siellä jotain, mikä toistuu ja mikä välttämättä ei olisi tarpeellista. 2. Ei heräte ostoksia. Jos sulla on valmis lista tuotteista, mitä oot harkinnut ostavas, niin sä saat ostaa ne. Mutta tää pitää tietenkin tehdä etukäteen, ennen kuin haaste alkaa. 3. Kuluta vaan ravintoon ja matkoihin. Ei heräte ostoksia, mutta ei myöskään suunniteltui tarpeita muita kuin ruoka- ja matkakulut. Tällä on varmasti iso vaikutus omiin säästöihin. 4. Nollakulut. Tämä sopii muutamalla päivällä kerrallaan, ehkä jopa viikoksi, jos on suunnitellut ruuat etukäteen. Mä en oo suunnitellut ruokia etukäteen, mutta koitan elää täysin nollakuluilla ja tyhjentää jääkaapin ja kaikki ruokavarastot. Tän haasteen aikana on myös tutkia omaa kuluttamiskäyttäytymistä. Ostanko mä aina silloin, kun mulla on oikea tarve, vai myös aina, kun mä haluun jotain? Eli mikä on tarpeen ja halun ero? Kävi just mummulla ja papalla, ja sehän on mulle tällä viikolla todellinen win-win-win tilanne, koska saan hyvää ruokaa vatsan täyteen ja yleensä myös ruokaa mukaan. Mummo ei leiponut ihan mielettömän kokoisen leivän, niin mä sain leipää itselleni ja vähän salaattia ja siskon makkarakeittoa. Tänään ei ollut mitään muitakaan mielihaluja ostaa mitään tai muitakaan tarpeita. Lounas, take away, suoraan mummulta. Erittäin hyvää siskonmakkarakeitto, varsinkin näin syksyisenä, sateisena päivänä. Lämmittää vatsaa ja mieltä. Mun tarkoituksena oli lähteä nyt ulos lenkille, mutta tossa iltapäivällä alkoi tuntua vähän tukkoselta nenä ja kurkku. Mä päätin, että mikä siinä, mä otan chillisti. Mutta mä ajattelin, että jotain rohtoja mun pitäisi saada, esimerkiksi sinkkiä, niin mä mietin, että kannattaako mun käydä kaupassa. Ehkä kannattaisi, mutta sit kun mulla on tää haaste käynnissä, tein pienin kompromissin ja kysyin mun äidiltä, joka oli tossa lähellä, että haluatko sä auttaa pientä poikaansa ja tuoda rohtoja, niin se toi mulle nytte sinkkiä ja myös tuore puristettua appelsiinimehua. Vähän mennään harmaalla alueella taas. Mut sit toisaalta mulla on tässä mummun vehnäleipä, eli siihen mä en ainakaan käyttänyt rahaa. Tän haasteen toinen pointti oli kuitenkin se, että joka päivä mä etsin tuotteita lahjoitukseen. No, mä sain mun kaveriota pussillisen tuotteita. Mä en oo kattonut tänne sisälle, mut täällä on ainakin lenkkarit, foodis, säärisuojat, erittäin hyvä. Ja siis vielä toiset ja kolmannetkin säärisuojat. Joku varmasti ilahtuu näistä. Nää lähtee mun mukana kierrätykseen. Ruokapuolella ollaan päästy nyt siihen tilanteeseen, että jääkaapissa ei ole enää mitään protskua tai valmiita ruokia. Onneksi pakastimesta löytyy yksi karitsan jauhelia viime syksyltä, ja siitä tulee erinomainen keitto, joka sopii myös mun flunssaan.
Mä laitan sinne vähän pottui, porkkanaa, paprikaa ja parsakaalia. Taas ohi. Miten se on mahdollista? Tästä on nyt tuossa vähän erilainen viikko kuin mitä mä oon ajatellut. Eilen mä oon kunnon kipeä, makasin vaan sängyssä ja kävin hakemaan negatiivisen testituloksen. Pyysin Ellaa hakea kaupasta mulle pinaattikeittoa, sitä mä syön aina kipeänä. No, eipä tuu kulutettua muuta kuin sarjoja. Viikonloppu on saapunut, mulla on jo parempi olo ja tää haaste, okei, nyt se alkaa tuntua vaikeammalta, koska himassa ei oo enää hirveesti ruokaa, mutta me saatiinkin oiva tarjous mummulta ja papalta, että tulkaa mökille viikonlopuksi. Joten mä aiotaan käyttää tää hyödyksi. Bensaakin näyttää olevan sen verran, ettei tarvi käydä tankkaamassa, eli siihenkään ei tarvi käyttää nyt rahaa. Tässä matkalla tuli mieleen, että olisin halunnut kaupasta käydä ostaa kunnon saunamakkaraa ja vähän sipsiä, mutta niitä ei nyt voinut käydä ostaa, mutta toisaalta mökillä on kyllä aina mummun notkuvat ruokapöydät, eli niin nälkä ei varmasti tuu tämän viikonlopun aikana. Jos on ollut tapana käyttää rahaa kaiken näköisiin aktiviteetteihin tai vapaa-aikaan, kuten ravintoloihin tai johonkin leffaan yömässä, niin tämän viikon aikana kannattaa korvaa ne jollain ihan muulla, mikä ei maksa. Esimerkiksi sienestäminen tai marjastaminen tai lautapelien pelaaminen kotona tai joku leffa-ilta kotona. Kyllä näistä jo piirakka tulee. Voi olla, että kukkoonkin riittää. Mutta sun täytyy ensin kerätäkin ne mustikat, ethän sä voit tehdä kukkoa. Ja tässä on ohje, saat pitää sen ihan itse. Ai jaha, pitääkö mun ruveta tekemään? Joo. Ei kannata niin ohjeisiin kiinnittää huomiota, kannattaa soveltaa vaan. No mummulla oli täällä mökillä saunamakkarat valmiina ja tossa kun syö jätskiä ja pullaa ja mustikoita ja mustikkakukkoa, niin ei kyllä tee mitään sipsiäkään sen jälkeen todellakaan mieli. Sen lisäksi tästä mummun kasvimaat saa mukaan paljon persiljaa ja salaattia. Tiesitkö sä, että noin joka 8 Suomessa asuva lapsi ja nuori elää vähävaraisessa perheessä, jossa ei ole varaa harrastaa tai hankkia sopivia harrastusvälineitä? Anna mahdollisuus hyväntekeväisyyskampanjan avulla sadat nuoret ja lapset saa itsellensä toivotun harrastusvälineen. Tämän kampanjan takana on miesten salibändin MM2020 kisat, jotka järjestetään joulukuussa Suomessa yhdessä Hope ry:n ja muiden kumppaneiden kanssa. Yksi näistä kumppaneista on Stadium, josta löytyy näitä keräyspisteitä. Tämä kampanja on käynnissä 11. syyskuuta asti, mutta sen lisäksi Stadiumilla on oma ympärivuotinen Reactivate-projekti, jonka avulla käytetyt tuotteet saa myös uuden elämän. Reactivate on kerännyt yli 150 000 tennaria, fudiskenkää ja takkia, jotka on lahjoitettu muun muassa Syyriaan, Romaniaan ja Etelä-Afrikkaan. Kierrättämällä sä annat jollekin muulle mahdollisuuden parempaan elämään ja samalla säästät maapalloa. Ja näin syntyi mustikkapiirakka. Melkein reseptin mukaan. Vähän piti soveltaa, koska kaikkia ainesosia ei löytynyt, mutta mä luulen, että maistuu aika hyvältä. Aika hyvää. Tänään on viimeinen päivä, kun mä en saa ostaa mitään. Meillä on kaapit tyhjänä, sen takia mä tulinkin mummulle ja ukille syömään isosti. Ja mä saan myös tästä omenapuista paljon omppuja mukaan. Samalla mä pääsen penkoon myös tänne vähän varastoja, missä on ainakin mun vanhoja urheilukamoja. Ja tsekkaan, löytyisikö jotain, mitä mä en ole käyttänyt pitkään aikaa lahjoitukseen. Tän saa viedä. En mä sillä tee mitään. Kuula. Kuula. Kuulan työntöä. Jos joku nuori innostuisi. Sulis mailat. Kävelysauvat. Silloin kun luovuttiin isommasta kämpästä, mä tein usein suursiivouksen ja vein paljon kamoja kierrätykseen. Loput, mitkä ei mahtunut kämppää, löytyy täältä varastosta. Ja mä oon ihan varma, että täältäkin löytyy kierrätyksen kamaa. Esimerkiksi mun äiti on jättänyt hyvät lenkkarit kierrätykseen. Pienistä puroista syntyy iso joki. Se sanalasku pätee tällä viikolla kahteen asiaan. Ensinnäkin mä oon välttänyt monta pientä ostosta, joiden yhteenlaskettu summa on merkittävä. Sen lisäksi mä oon joka päivä saanut varusteita, urheiluvarusteita lahjoitukseen ja pääsen nyt antaa jollekin nuorelle Stadiumin kautta mahdollisuuden harrastaa.
Tämä kampanja-aika on 11. syyskuuta asti ja mä haastan sut konmarittamaan omat ja kavereiden kaapit. Sieltä varmasti löytyy jotain aarteita, kuten frisbee golf kiekkoja tai mummun kävelysauvat. Kiitos, että katsoit videon. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi moi!